Minun nimi on Marja-Kaisa Aula ja olen tämän LAPE-hankejohtaja sosiaali- ja terveysministeriössä. Otetaan vielä hetkonen. Nyt taitaa kaikki olla sisällä. Otetaan semmoinen harjoitus, että kenen piti jotakin kuuraa krapata autosta tai jostakin paikasta aamulla. Käsi ylös. No aika monilla, joo. Ainakin tuntui olla Viitasaarella, että oli ensimmäinen aamu minulle, milloin piti oikein ryhtyä toimenpiteisiin. Mutta tervetuloa kaikki LAPE-päiville, jonka teemana on maakuntien muutostyön helmet kohti lapsen ja nuoren ja perheen hyvää arkea. Ja minulla on ilo toivottaa tervetulleeksi niin osanottajat täällä Tampere-talolla kuin sitten siellä työpaikoilla tai kotona etänä erilaisten koneiden ääressä. Ja toivotan teidät tervetulleeksi sosiaali- ja terveysministeriön, opetus- ja kulttuuriministeriön sekä Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen puolesta. Ja varmaan voidaan vähän opetushallituksenkin puolesta toivottaa, eikö vaan, Kristiina? Kyllä. Ja nyt on meillä tämän ja huomisen päivän teemana se, että miten muutos kohti lapsi- ja perhelähtöisiä palveluita ja tukea näkyy eri puolilla Suomea, missä vaiheessa mennään, millaisia tuloksia LAPE-työssä on eri alueilla saatu aikaan ja myöskin minkälaisin lähestymistavoin eri maakunnissa on tehty muutosta ja miten lasten ja nuorten ja perheiden oma näkökulma on otettu huomioon. Nyt nämä LAPE-päiväthän on sellaiset verkostopäivät, jotka on osa tätä meidän kehittämistä ja yhteistä oppimista. Ja tällä kertaa näihin aikaansaannoksiin, tuloksiin ikään kuin zoomataan meidän LAPE-ohjaavien periaatteiden kautta. Eli me katsotaan sitä, että ensinnäkin, että miten on päästy siirtymään hallinnon alaa ja ammattikuntakeskeisyydestä enempi lapsi- ja perhelähtöisten palveluiden suuntaan. Eli se lapsi- ja perhelähtöisyys oli yksi meidän johtavia periaatteita. Ja samaten katsotaan sitä, että miten ollaan päästy riski- ja ongelmakeskeisestä lähestymistavasta enemmän lasten ja perheiden omien voimavarojen vahvistamisen suuntaan. Ja tietysti myöskin lapsen ihmisoikeuksien näkökulma edistäminen, sehän on meidän semmoisia tavallaan kivijalkoja tässä koko työssä ja eettisiä periaatteita antaa yli ammattikuntarajojen. Ja näitä lapsen oikeuksien näkökulmia lähestytään nyt erityisesti yhdenvertaisuuden ja myöskin perheiden monimuotoisuuden ja sitten lasten ja nuorten omaan osallistumisen ja vaikuttamisen kautta. No tässä on siis, puhutaan maakuntien muutostyön helmistä. Se ei tarkoita sitä, että nyt ihan kaikki helmet olisi vielä löydetty. Et voi olla, että niitä helmiä on siellä simpukoissa eri alueilla vielä, tarvii kaivaa esiin ja tuodaan näytille, ja siihen on vielä mahdollisuuksia seuraavissa tapahtumissa, muun muassa LAPE-konferenssissa. Ja kiitoksia jo teille kaikille siitä, että olette toiminut tosi joustavasti siihen, että olemme saaneet näinkin laajan kirjon näitä eri onnistumisia ja aikaansaannoksia näytille tänne Tampere-talolle. Vielä yksi sana tästä LAPE-työn vaiheesta. Mä ajattelin, että moni varmaan seuraa erilaisia TV-sarjoja. Niitähän on ollut nyt tosi paljon. On Sorjosen toinen tuotantokausi alkoi eilen ja sitten on ainakin kesällä katoin Huutosyvyydestä ja tässä oli Orjattarisia. Tosi paljon on TV-sarjoja. No miten tämä liittyy LAPEen? Mielestäni sillä tavalla, että tavallaanhan me tässä LAPE-päivilläkin tehdään semmoista välitilinpäätöstä ja tilannekatsausta. Ja jos ajatellaan vaikka jotakin TV-sarjaa, että jos se ensimmäisellä tuotantokaudella saapi oikein hyvät katsojaluvut ja koetaan hyväksi, niin sittenhän se aina siirtyy niin kuin toiselle tuotantokaudelle. Niin meillähän tässä LAPEssa vähän semmoinen samanlainen tilanne, että katsotaan sitä, että mihinkä tämä meidän ensimmäinen tuotantokausi on nyt päätynyt ja missä ollaan. Ja ainakin näyttää siltä, että meillä on ollut aika hyvää noste siinä mielessä, että toinen tuotantokausi on tulollaan. Ja tänään näillä päivillä ja varmaan huomenna sitten katoamme ja suuntaamme vähän sinnekin päin, että kerrataan sitä aineksia ja juonta sitten jatkoon, jota lapsia
perhelähtöisten palveluiden tekemisessä tarvitaan joka tapauksessa, riippumatta siitä, että mihinkä aikatauluun ja mihinkä suuntaan se sote-uudistus tai sote-sopan hautuminen sitten eduskunnassa meneekään. Mutta nyt haluaisin toivottaa tervetulleeksi tänne eteen kolme asiakaskehittäjää, kokemusasiantuntijaa, koska tässä LAPEssa yhdessä tekeminen myös lasten, nuorten ja isien ja äitien kanssa on hyvin ollaan keskeinen lähtökohta ja saadaan tähän ihan alkuun niin kuin suoraan näkökulmia siltä, että miltä asiat näyttää asiakkaan kannalta. Bahar Diken, kun täällä ole hyvä. Ja kysyin Baharilta, että mikä tämä Bahar tarkoittaa, niin hän sanoi, että kevät. Se on sitten niin kevät Diken. Ja Bahar on noin 30-vuotias saapunut 10-vuotiaana Suomeen Irakista. Ja sinulla on ekaluokkalainen lapsi ja olet ollut täällä Tampereella mukana kehittämisessä. Sitten Laura Parviainen. Ole hyvä. Lauralla on 3 lasta. Sinulla on tokaluokkalainen esikoinen ja eskarissa ja sitten oli vielä, oliko päiväkodissa oli vielä? 4-vuotias. Joo, 4-vuotias, joo. Ja voit ottaa vaikka siitä, jos haluat sen toisenkin mikiin, tai voitte olla samassa. Ja olet ollut perhekeskuskehittämistyössä muun muassa mukana. Ja lastenpsykiatrian näkökulmia myöskin sitten arvioinut. Marianne Silman Söderström on 40-vuotias, olet Lempäälästä. Ole hyvä. Ja sinulla on yläkouluikäinen 14-vuotias lapsi, mutta sinulla on kaikkiaan 6 lasta uusioperheessä ja osa on sitten siitä jo ihan niin kuin lähestulkoon aikuisia, että sinulla on monelta vuosikymmeneltä kokemusta perheistä ja kasvattamisesta. No kerro, aloita sä Bahar, että miten ylipäätään innostut tämmöisestä kehittäjätyöstä ja kokemusasiakkuudesta, että mikä sai sut lähteä mukaan? Menin tähän mukaan oikeastaan sen takia, että olen käyttänyt näitä palveluita ja olen nähnyt niissä tosi paljon ongelmia, vaikka suomen kieleni on tosi hyvä. Silti ei oikein ole saanut sitä palvelua sillä tavalla, miten olisi toivonut. Niin se on saanut mut menemään tähän mukaan, että voisi vaikuttaa asioihin. Hyvä. Mites Laura? No, mua on ollut lasten ja vanhusten hyvinvointi aina lähellä sydäntä, vaikka en ole sille alalle päätynyt toistaiseksi. Ja koska olen käyttänyt runsaasti palveluita täällä Tampereella, tavannut kymmeniä ammattilaisia, niin näin tässä ison tilaisuuden auttaa tulevia perheitä ja lapsia. Miten sinut on otettu vastaan? Oletko voinut vaikuttaa? Joo, siis todella hyvin, että meillä on ollut ihania ne meidän kehittämisryhmät, missä on saanut olla mukana. Ja siellä on kyllä kysytty ja kuunneltu, että on kyllä positiivisia kokemuksia. Joo, mites sitten Marianne Silman Söderström? Olen ollut Tampereella toimivan NEPSY-ryhmän, ollut siinä sitten järjestön edustajana, eli Tampereen seudun autismiyhdistyksen edustajana, ja sieltä kautta sitten ajautunut näihin kokemusasiantuntija, eli käynyt erilaisissa projekteissa kertomassa sitten sitä NEPSY-perheen arkea ja niitä haasteita tuomassa näihin eri projekteihin nähtäväksi. Joo. No tuntuuko, että onko se vaikuttanut, että sä oot käynyt kertomassa? Kyllä siellä on tosi hyviä kohtaamisia tullut, että uskotaan siihen. Joo. No mites Bahar, tuntuuko sinusta, että onko sillä ollut vaikutusta, että olet ollut mukana? Onhan siinä ollut tosi paljon vaikutusta ja sitten kun meitäkin on ollut niissä meidän ryhmissä toinenkin ihan samasta maasta ja se on avannut monen siellä ryhmässä olevien työntekijöiden silmiä, että samasta maasta, mutta kuitenkin erilaisia omia yksilöitä. Aivan. No kerro Bahar, että minkälainen palvelu sinusta sitten olisi hyvä lasten ja perheiden kannalta, kun sanoit, että on paljon ongelmia. Että mitä pitäisi korjata? Siis yksilönä ottaminen se asiakas ja kuunnella oikein sydämellä sitä, että mitä se asiakas sanoo, eikä
vaan kysyä kysymyksiä, koska pyydetään kysymään sieltä korkealta taholta, että kysy asiakkaalta kaikki. Joo, tosi tärkeä. Mä oon samoilla linjoilla, että se kuunteleminen ja kuulluksi tuleminen, että otetaan se aika ja keskitytään siihen. Ja muistetaan, että kaikki on niin kuin, tilanteet on erilaisia ja perheet on erilaisia, lapset on erilaisia. Jätetään ne ennakkoluulot pois. Puhtaalta pöydältä lähdetään. Ja toinen on se, että otetaan niin kuin, koko perhe huomioon, että jos tässä on perhe ja siellä yksi oireilee, niin se on hyvin todennäköistä, että ongelmia on myös näillä muilla. Ja se on sitä varhaista puuttumista, että siinä vaiheessa katsotaan se koko perhe, että mitähän muuta siellä on. Joo, kiitos. Hienosti, tuossa tuli just tärkeitä asioita. Ihan samoihin ollaan meidän ryhmissä kiinnitetty huomiota ja pyritty siihen vaikuttamaan, että se semmoinen asenteellinen, oikealla asenteella, niin me päästään tosi paljon pitkälle ja justiin, että sen perheen kuulemista kaikissa niissä eri kontakteissa, niin oikeasti sen perheen kuulemista ja sen perheen arjen näkemistä, että se näyttäytyy eri tavalla varhaiskasvatuksessa kuin koulun puolella, niin ottaa todessa se, mitä sieltä kotoa kerrotaan. Joo. Hyvä. No, mites Bahar, sinun ekaluokkalaisen kanssa, mikä kokemus sun on, että onko sun lapsen mielipiteet otettu huomioon vaikkapa koulussa tai muutoin? No onhan siinä otettu, mutta mun mielestä voisi ottaa vähän enemmän. Että nykyään luokat on niin isoja, että aika moni lapsi jää sinne varjoon, hiljaisemmat lapset. Että toivoisin sitä, että huomioitaisiin sitä 25 oppilasta siinä yhdessä luokassa, mutta se on niin hankalaa, kun on vaan yksi opettaja, eikä hänelläkään riitä kaikki kädet. Kyllä. No, mun kokemus on se, että, ja lasten kokemus, kysyi heiltä eilen asia, että varhaiskasvatuksen puolella otetaan tosi hyvin, osallistetaan, että vanhempainillassa kerrottiin, pitkän linjan hoitajat sanoivat, että nyt ensimmäistä kertaa he eivät tee koko syksylle suunnitelmia, että he juttelevat lasten kanssa ja kysyvät heiltä, että tämmöistä osallistamista on. Mutta sitten koululaisen kokemus oli taas erilainen ja äidinkin kokemus myös siltä kannalta, että sitten jos on jotain tällaisia henkilökohtaisia ongelmia lapsella tai haasteita, niin kuin pitäisi sanoa, niin sitä lapsen kokemusta ei ehkä oteta tosissaan, että helposti lähdetään sille linjalle, että heijastetaan niitä omia kokemuksia, että eihän tämä voi olla näin, kun se näyttäytyy sille aikuiselle sillä tavalla. Täytyisi muistaa, että jokaisen kokemusmaailma on erilainen ja jollekin voi pieneltä tuntua asia olla todella iso, että kuullaan myös lasta. Ja lapsen kokemuksia niissä hankalissa tilanteissa, vaikka se ei aina olisi miellyttävää itselle. Kiitos. Just samoilla linjoilla, että koulun meidän tämä nuori mies on yläkoulun puolella ja ne haasteet on siellä yläkoulussa sitten suurempia ja luokkakoot on isoja ja opettajien tietotaito ja kärsivällisyys ja aika ja resurssit on hyvin kortilla ja omani menee tehostetulla tuella ja siellä ei oppimisen puolella ei ole niitä haasteita, vaan ne haasteet on siinä koulun, kun tämä kolmiportainen tuki on koulun käynnin ja oppimisen tukea, niin meillä on se koulun käynnin puolella ne haasteet. Ja harmittavan usein saat kuulla sitä, että kun teillä menee niin hyvin, kun meillä menee akateemisesti, tai hän pärjää akateemisesti niin hyvin, mutta kun se tuki pitäisi olla myös sitä koulun käynnin, ja sitten just se vastuu siitä, että tässähän me kasvatetaan häntä tulevaisuutta varten, eikä vaan sitä, että hän akateemisesti tästä suoriutuu, että kun se elämä on kaikkea muutakin kuin sitä akateemista suorittamista. Kiitoksia. No, jos sä voit vaikka Marianne jatkaa siitä, että mikä sinun kaikkein semmoinen tärkein terveinen olisi nyt tähän, jos ajatellaan tämän LAPE-työn jatkokaudelle, että mitä pitäisi ottaa huomioon?
Me ollaan tehty ihan älyttömän hienoa työtä Antikaisen Marjan vetämässä projektissa, Nepsy-projektissa täällä Tampereella. Ja siellä on noussut tosi hienoja juttuja, tosi semmoisia. Me ollaan löydetty niitä helmiä. Joo. Ja mä toivon, että ne helmet tipahtelisi teille kaikille syliin. Ja se, mikä siellä helmissä niin kuin vaan nousee, niin se asenne. Et sillä asenteella tehdään sitä työtä tai sitä työtä jätetään tekemättä. Niiden perheiden oikeasti kohtaaminen oikealla asenteella, niin se on niin kuin semmoinen tosi, tosi tärkeä asia. Kiitos. Mites Laura, mikä sinun tärkein terveinen jatkoon olisi? No, muistakaa niissä hankalissakin tilanteissa, että miksi te olette lähtenyt tekemään tätä työtä. Vaikka tämä lape loppuu, niin se työ pitäisi jatkua siinä työyhteisöissä. Kyllä, juuri näin. Ja te kaikilla tavoilla tehdäänkin sitä työtä, että juuri näin kävisi. Mites oliko Laura, sulla oli mielessä jotain, mitä sä halusit kysyä? Joo. Minulta. Useissa työryhmissä usein kertaan on noussut tämä resurssikysymys. Tässä on todella hienot tavoitteet projektissa. Toivon, että ne kaikki tulee toteutumaan, mutta millä varmistetaan, että poliitikot ja muut päättäjät on sitten tämän takana. Saadaan ne resurssit. Joo, se on tosi tärkeä asia. Ihan ensi vuodelle suunnittelemme semmoista Lape Akatemia -työnimellä tämmöistä koulutusvalmennus sarjaa tai vähän niin kuin kurssia, johon on nimenomaan johdolle ja poliitikoille ja päättäjille, jotta he ymmärtäisivät tämän asian niin kuin merkityksen ja ne prioriteetit. Ja sitten tietysti on tärkeää, että sitten aikanaan, jos niitä tulee niitä maakuntavaaleja, että sitten myöskin järjestöt, esimerkiksi MLL ja kaikki kansalaisjärjestöt ja on aktiivisia, että rohkaistaan heitä sitten myöskin vaikuttamaan näihin asioihin. Kuulostaa hyvältä. Mulla oli vielä toinen kysymys. Myös työryhmissä on noussut esiin tarve tämmöiselle yhteiselle tietojärjestelmälle, että kun perheelle tulee mukaan uusi ammattilainen, mistä hän pystyisi heti katsomaan sen tarinan ja taustat, eikä perheen tarvitse toistakymmentä kertaa selittää sitä tarinaa. Ja tässä on ilmeisesti lainsäädäntö esteenä tällä hetkellä, että onko tässä tulossa muutoksia lainsäädäntöön, jotta tämmöinen voisi mahdollistua. Sitten Lape-työn osana on työryhmä, jonka nimenä on nyt yksi lapsi, yhteinen tilannekuva. Et siinä on eri ministeriöistä asiantuntijoita, jotka miettivät, että miten saataisiin onnistumaan tämä sun toivomus, että silloin kun asiakas haluaa, niin ammattilaiset niin varhaiskasvatuksen, koulun, sosiaalitoimen, terveydenhuollon puolella pystyisi jakamaan ne asiakkaan suunnitelmien tiedot keskenään. Etkä asiakkaan tarvitsisi olla se viestinviejä. Että tämä on yhteinen tavoite. Mutta joskus aina valtionhallinnossa kestää pitkään, että täytyy olla tosi sitkeä, mutta suunta on kyllä selkeä. Mutta kiitokset vielä meidän kokemusasiantuntijoille ja eksperteille ja ansaitsevatte kyllä oikein isot aplodit. Kiitos. Kiitoksia. Osa sitten